Tässä ollaan Muurolan kappelissa Rovaniemellä itsenäisyyspäivänä. Kauan sitten olen viimeksi näitä urkuja soittanut. Täällä ovat toimivat oikein kunnon perusurut. Jalkiossa 16-jalkainen subbassi ja sitten sormioissa pari 8-jalkasta, pari 4-jalkasta ja ihan kirkkaitakin ääniä pari kappaletta tässä ykkössormiolla ja toisella sormiolla muun muassa Kromhorn 8-ainen trumpettimainen ääni. Meillä 10 äänikertaa. Ja ihan siis akustiset urut eivät sähköurut niin kuin monissa Rovaniemen kappeleissa. Ja yksi juttu kiinnostaa, näissä on tämä ala-espo, oli ollut kauan osittain jumissa. Jalkioiden ala-espo, koska on sitten usein jäänyt helposti jumiin ja vierelliset jalkiot. Ei, kyllä nämä on korjattu, mutta se oli useita vuosia, äsken 2000-luvun alusta alkaen tämä ala-espo jäi jumiin ja se oli aloittelevalle kanttorille jännittävä tilanne onkiassa sieltä sitten käsin. Mutta siinä on varmaan joku jousijuttu tai joku sellainen korjattu. Mutta tässä vähitellen käydään itsenäisyyspäivän messuun Rovaniemellä Muurolan kappelissa.